Tänään me tykätään Carolina Hurricanesista. On menossa väijyy Ducksien ja Kaanien peliä. Sepu Aho just tossa viestiteltiin hänen kanssaan ja sanoi, että he on iskussa. Toki Mikke Granlund ja Chris Kreider tekee pinnoja, niin kuin on oletettu, kun Ducksien puolustuspää edellinen peli sen taas näytti. Ja samoin sitä edellinen, että se vaan vuotaa pahasti, joten tänään me luotetaan Carolinaan. Toinen, mistä me tykätään, on Cincinnati Bengals, koska Stephen A. Smith niin vakuuttuneesti oli sitä mieltä, että Pittsburgh vie ton pelin kerta kerrasta, niin silloin yleensä aina käy hassusti. Mä tiedän se itse omasta kokemuksesta, kun oikein vankasti kaikki perustelut toisen joukkueen puolesta, niin se menee päinvastoin. Baseballi itse asiassa. Kyllähän me tykätään edelleen Seattlesta, vaikka eilen kävi vähän hassusti. Ja eiköhän se Dodgers kuitenkin hoida sen Milwaukee. Takaisin sinne studioon.